hirvittävästi uhoamaan vielä, mutta joka tapauksessa tällä miehellä on vielä ainakin paremmat mahdollisuudet kuin vielä eilen MM-taisteluun. Kimi Räikkönen tämän kilpailun voittajana korkeimmalla korokkeella. Hyvät naiset ja herrat, maamme laulun aika. Kansallislaulut soitettu ja siellä Jenni vaimo hääpäivän kunniaksi seuraa Kimi voiton juhlia. Ja tässä Unkarin sisäministeri tohtori Monika Lambert ojentaa voittajalle voittoratin, jos niin voidaan sanoa. Voidaan sanoa, se on kohtalaisen iso tuo ratti. En tiedä, onko samantyyppinen kuin Malesiassa muistaakseni, jossa jaetaan noita kopioita Ferrarin rateista, ja sinällään vähän ironista tietysti, kun myös Ron Dennis pääsee tuulettamaan voittoa. Hetken kuluttua sitten palkinnot myöskin Michael ja Ralf Schumacherille kakkos- ja kolmos sija. Vuorossa talousministeri Janos Veres luovuttaa siinä pokaalia Michael Schumacherille. Michael Schumacher ottaa tuon palkinnon haltuunsa ja sitten Ralf Schumacher kolmantena kuljettajana siinä oli, nähtiin äsken kuvassa Jenni Dahlman Räikkönen ja myöskin Norbert Haug, joka en tiedä pyyhkikö silmiin valunutta hikeä vai helpotuksen kyyneliä silmäkulmista. Vaikeata on ollut myöskin Norbert Haugin johtamalla organisaatiolla luotettavuusongelmien kanssa. Ja näin, hyvät naiset ja herrat, champagnen aika. Kimi Räikkönen juhlii tämän kauden 4. ja uransa 6. voittoa, mutta ei jostain syystä osallistu tähän seremoniaan. Johtuneeko sitten näistä tapahtumista, mitä tässä tämän kilpailun viikonlopun aikana kuultiin, eli McLarenin kokin Kyllä. kuolemasta. Siitä. Ja näin ollen Kimi ei tätä voittoa juhli tuolla perinteisellä tavalla ja varsin ristiriitaisin miettein varmasti tuolta palkintopallilta myöskin poistuu, kun champagnejuhlat on vietetty. Tämän päivän 3 kärkikuljettajaa ovat juhlansa ansainneet ja siirtyvät kohti lehdistötilaisuutta.